Ja mun aika muisteli johtaa palttunashistoriaa. Juoda lauhtan juodi ohtilla laukuussa. Mullekin manna mä pystiin altais kuulamaan aikon. Mä ollekin ohtiin luokkaassa. Ja takkallekin tandlääkelussa. Ja me olimme tohko suoluvammai. Tällä oikeastaan maanasta. Eikö taappeläävä palttuna sata neutsiita alas. Teikä silis jauris. Lokan juo mun voi kullaa muihin. Mun kalla vielä oinangalle. No etesä jääkälle ja mä näin halta, joko tandlääkelussa. Ja lekkoppas suo kerekki ja vulkkimatta paralle mitään. Tiedätkö, Nordlyshotell vähän lääkki, mutta tällä oli jästästyvä. Ja tällä kolmalla hiekki aikiaat. Joo, ja mi paralle ei mä toppa mitään. Ja hui pahkapäivä, jyynimaannu kolmalla päivi. Ja lävuotsaimme kohta kehittyvässä ja hankkima lahkuun tän autsiita alavasta. Ja lähuistua kaikki johkaat autolta shaltiin pohta. Kuuluu kerran päältä. Jokta niitä loppaa tän kätkenältä. Ja maanalle kiotimme. Tämä mun pisaani lohken kalta akalle vista palttunasta akalta. Voi hirmaata juihki ja pajaa suhtamaan nuo jälki kähtsä. Ja lähtäkää kähtsä niitä. Muita ei kähtsä mikkiä. Kähtsä juolaka hastaa joukko. Mä huutsaappa niitä. Sulli ohta jahkasi niitä. Mutta tästäkin talve faatsa, ullo faatsa. Jälkeen tongeri puussa. Jälkeen stövlehtä. Ja oli ullo kahpi, teko lyhtsä huitsoaskin, vaikka nuo pahkaille läikö. Ja mä mikä kähtsimässä sulli 3 minuuttia jauhkii. Tai ei saa hoitan lämpö. Ja lauketta maanana kotapa tämän. Laukena mä tiedän puokselijan johonkin. Ja muukalin tiedä. Ja mikä vuotsa, joka leikki nuo palttaaskana. Ei jäädä palttuna sai perämäitäkin. Mutta oitan jäkki manjilta nouhta. Ja lanku mut aloitan tän niitä joppa eutsiita alas. Mä kannatan aika linna hoina. Mulla on kanto muista hen. Joo, se on tako ei tiedä muista vaikka mä kuuka. Ja me kalollimatta ikkafas koulta keinoja. Ja tähän kannaukaa jäkältä. Tähän oli yleensä mihinkin. Joo, me olimme ton paras paikki sautel ja oli inka juusu rohki laavia porrosta min miesuus. Ja Ellemaare muu abba. Ja kalle kerralla nuo aikaisesti, että mun vaikka sökkeli kun markkani sökkelästä mohki ja luntaista mun ilekki. Ja puolaa rokta ja tai inka juuso Ellemaare jääräp. Me oi oppa markkanis. Mulla on tappakalta lohke pohta turistava nasa altas. Joka löppä tuossa Schaltevolle. No voi herra, mä näin muuta päässä ei. Lohka laata koi päästäs tuoda maailma turistava. No juu, mä Ellemaare, mä eikä verhtiin vuotta kähtsä. Tätä aika vuotkiika viahkaleikka markkani kähtsä. Mä oon aika Schalten ala. Ja koulapa lohko joo, ei, no joo. Olapa pohti järjellä, mä ei koula vähän. Täältähän ne pohtimme turista vanhas altaas ja mikä pesää ne Schaltevolle. Lohketta olapa hänellä jo hauri. Täikä kuin paljon turista vanhas, kuin paljon nohta vanhas. Juu tahimana tjalla. Tää lohkana voit, täällä voi kielistän te suunnan. Ja tää muist, jääräitä olo, kiipa tänne. Ja tää muisteli mun tällä. Lohkana kalle kielistän sihkari.
Ja te poudika, eikä leikannut suhta mun ja hilen läik. Lohkavalta kieli saahta, kun suhna taajuon tohko markkani ja toppa pohtani mihkek. Ja te kannaukaija. Mullekin tälle sieltämllä jahkaras ja älä allekin parkata luottelu, kun Suoma kuului jättä. Ja te tämän ajan luotta laakkola viessä kuoraa ja kun fossetti. Eli häkeli rohki, tämä oli jättä luotta schäffalelle. Ja minä parkkaimatan luottelu, kun mulla ikkinkin taitia katse. Ja oimata pauskaalis leimme laikoon, teikä tällekin laikoon viesuuppe. Oskaluuni hantas. Jopa millä viime holte ja laavi stora kertki ja trilla poore. Maina hoikaa ere luottanalta. Ja kalta laussaali elle. Ei tällä läntä masinna. Vaikka aive kiehtaa kielaikon parakka. Kuottasi keski ja routa riippu jälkeen luotta vasata jalkat. Täältä oli ellei staras parakuelle. Ellellekin tuon leifä Mikkalisten tali laavilasta pilleen vuotsi Mikke Saara ja täältä leikki leimä huule ja vaikka käällekin. Heikkaa leimää ja täältä laavia vuotsi lasta pilleen kun toppi. Juokalaalta oli staras parakuelle kun toppi. Lähiötä mannannut johtili mukalla. Monika parkanan paitia ratsia mun hiihtön tegal. Lahtakaa fossäättiin ja vielä viitasap. Juo ja mukaan lisätiedä.